Throughout high school, I was like in a pretty toxic relationship, which I feel like we all have to go through. But I would find out like at least once a month that he had cheated on me. And I would be like, oh, it's fine. Like I would get kind of love bombed back into it. And we dated from like sophomore year to like the summer before senior year. One time he even tried gaslighting me into that we weren't really exclusive, so he was allowed to do things with other girls. But this one specific time, I had overheard one of the girls talking about how, let's call him Braxton, had kissed a girl the following night. And I was a junior at this time, and I was just kind of over it because this was like the 8th time that it had happened. But this time I was like, okay, you know, that's not okay. I wasn't gonna go straight to him and tell him that I knew, because he always like tried to convince me to stay or like tell me that I didn't hear that. Like he would gaslight me. So good old Kenzie was like, I'm gonna make a public announcement that he cheated on me. I thought this was like such a good idea. Okay, I was like, it's gonna humiliate him. I didn't think about me, okay? So we had just taken some like selfies or pictures the day before. So I posted it on my story and I tagged him and I said, once a cheater, always a cheater. And that's how I broke up with him. Then I'm pretty sure I got back together with him. So who knows? I had like so many screenshots on that story that I had posted on Snapchat. The whole school saw it. So he was definitely humiliated, but then like so was I, because I was like, wait, like I don't want things to be over, because I was stupid. So we had to like sneak around so we could actually be together. And then we ended up actually like breaking up for good the summer before senior year. And then that was like the best year of my life. I have like so many stories. I could just go on and on. So let me know if you guys want more. Let's talk about how my middle school reached out to me last night after 3 years. Tea time. She swipes up to my story last night and she's like, hey, like, I want to like meet up and talk. Like, a lot went down between us like in 8th grade, and she went to like meet up and talk and like figure things out and be civil. I call my mom and I'm like, hey, would you let me meet up with so-and-so to make amends? And my mom's like, absolutely not. That's not happening. I told her, I'm like, hey, like my mom's not going to let me hang out or meet up with you. And this girl goes, with all due respect to your mom, that's a little stretch. She's like, I can go over if your mom feels more comfortable with that. And so I asked my mom, and my mom's like, I do not feel more comfortable with that. I have a whole bin of PR that she's going through, the PR that I don't use, and perks. She loves, whenever we go out in public, she loves going around telling people. She's famous, by the way. She sells her feet online. So this girl and I are sending videos on Snapchat back and forth, and she's like, also, please don't tell anybody I reach out to you. Oopsies. It slipped. Whoops. She was like so adamant about meeting in person, and my thing is like, dude, it happened 3 years ago. I don't care. And if you don't want to say it over the phone and you rather say it in person, like, it's not like we have been friends. Like, we haven't talked in 3 years, really. I mean, I did reach out to her twice, but other than that, we haven't talked since we were in middle school. So we get to a point in the conversation where it starts getting a little repetitive and it's very obvious it's not going anywhere. And she just really wanted to like rehash details to what happened 3 years ago. And I'm like, what is the dang point? Because I don't see one. I leave her on open because she, at the end of her video, she's like, conversation is over. Like, okay, no need to continue snapping you. I leave her on open. I wake up in the morning. I half swipe it. I haven't even opened it because I don't really care to. She's like, hey, like, I told you not to tell anybody. And now like you're going around telling people. Like, my question is, why does she not want people to know? She's like, you're not over what happened. You still make TikToks about it. I'm like, I make TikToks about everything. Me and the girl, at least I don't have any hate towards her. I just don't want to be associated, you know? Like, no beef, just no association. You need to be friendly to everybody, but you don't have to be friends with everybody. I'm looking so conspicuous. Birthday suit. We're gonna finish our makeup. Love y'all. Bye. Okay, guys, get ready with me. My hair is looking really bad, but I already did my brows because I just felt like doing it and I just didn't record, so we can skip that. But I want to do really glowy makeup today because I'm bored and I have nothing better to do. So the makeup's gonna be looking cute today. My brother has a friend over right now and they're playing Fortnite.
which, whatever. But I was like, it smells. I walked out of here, I was like, it smells so strong in here. And I looked at them, I was like, which one of you has cologne on? And they were like, both of us. And I was like, okay. I was like, how many times did you spray it? And they were like, oh, we were just testing out all the ones we have. And I was like, how many do you have? And they're like, 9. I was like, how many times did you spray each of them? Twice. Do you know how many sprays of cologne it is? I was like, why would you do that? Are you actually stupid? Because now my whole entire house, I was in my kitchen and they're nowhere near my kitchen. I was like, it smells in here. So if you hear any loud screaming, it's just because they're playing Fortnite. This setting spray, I feel like I'm putting hairspray on my face. It literally sounds like it. And it smells like it too. In like an hour, I'm gonna go look at a car that my parents might buy because I'm gonna be 15 and a half soon, so I can get my permit. But we only have one car, it's my dad's truck. So my mom needs a car to drive, and so they're gonna like buy a car and she's gonna drive it until she gets like an actual new car, and then like they'll give it to me because I can't learn how to drive in my dad's truck because it's huge and it's lifted. And before that, my mom had a Tesla, so I can't learn how to drive in a car that drives itself. You know what I'm saying? It's so weird though because I missed the cutoff to be like in the grade up by 2 days. So I'm older than all my friends that I know of in my grade. Cause like I get my permit in April and then I get my license in October, like October 3rd, which is the beginning of October. Honestly though, I don't even want to drive. Like, is that just me? I have no desire to drive. I just want to be able to go places, but like my friends will be able to drive soon enough, so maybe I just won't even get it. I really don't want to drive. That seems like so much work because when my mom's driving me, you know, you can just like be on your phone and stuff, but when you're driving, you can't do that, and that sounds so boring. Either way, my parents are gonna make me get my license, so I might as well, you know what I'm saying? Like, it's so weird to think about though, how like in other states you can get your license like way younger. Like I think at 14 in some states, and then in some you have to be 18. Like, imagine getting your license at 14. That would be crazy. That's all. Bye, guys. Get ready with me while I talk about my hair color. So, I've had this really blonde hair for about, like, 3 years now, I think. And I mean just, like, bleach blonde, like, to my root. All my hairs are blonde. For this, I definitely had blonde hair. I pretty much had blonde hair like my entire life. At one point I did like dye it really dark, but I was really young at that point, so that doesn't really even count. Last like year I've been on the fence about changing my hair color. I'm someone that gets tired of stuff pretty easily, and I really do want to switch it up. I do love my hair color like a lot, but I really want to switch it up. But the thing is, I'm so blonde that if I switch it up, that I can't really get this back. Here's the thing, I really want to dye my hair dark brown. I know for a fact most people are going to call me crazy and tell me that it's going to look really bad. And honestly, I think that the fact that most people really like my hair makes it very hard to change it, because I feel like I constantly get told that I should keep my hair this color. And I mean, it's really nice. I love it, obviously, and I think that that's so nice, but it does make it harder to really actually change it. Because why would I change it if people like it a lot? So let me just give my vision though. So I am an extension girl, and right now my hair is this length, but I really want to do like long brown hair and do some like layering around my face and get it like literally this long. Like, I'm leaving for a 2-month trip in June, and I really want to do this whole thing in May, right before summer, so that way if I don't like it, at least I'll be tan and I'll be happy anyway. I feel like that girl Darcy McQueenie on here, he always has the grown out roots, and she always talks about dyeing her hair and then she actually doesn't. But apparently she's going to in April, so maybe that'll motivate me. No. It's like one of the scariest things I could do as a bleach blonde, honestly. And who knows, maybe by May I'll let someone talk me out of it again like I always do. But as of right now, my plan is to go brown in May. Bye. Left, right, get that all night, get it right, no change.
hävettää ihan sikonaa. Eilen tapahtui mun yksi suurimmista peloista. Mä kerroin jo mun edellisessä videossa, että mä olin lähdössä kauppaan. Mä olin siellä kaupassa joskus 9 jälkeen illalla. Mä tein siis semmosia ihan normaaleja ruokaostoksia, koska mä oon nyt pari päivää yksin kotona. Mä valitsin semmosia ihan normaaleja ruokia, mitä yleensäkin mä valitsen mun vanhempien kanssa. Mä ajattelin, että ne ruuat tulee maksamaan ehkä maksimissaan joku 30-45 euroa. Ja siellä kaupassa mä vielä laskin päässäni vähän niitä tuotteiden hintoja. Ja mulla tuli, että ne maksaa joku 40 euroa. Sitten kassalla oikeesti mä näen, kun ne ruuat alkaa vaan menee siinä hihnalla. Ja se hinta alkaa vaan nousemaan. Mä en ehtinyt sanoa yhtään mitään, kun mä tajusin vasta, että ei helvetti. Toi meni jo sen rahan yli, mitä mulla oli edes mukana. Okei, se ei olisi ollut niin paha, jos mä olisin ehtinyt sanoa sille myyjälle ennen kuin ne mun rahat ois loppunut. Että mä olisin vaan sanonut, että joo, nyt loppuun mä en ota. Mut kun se oli mennyt jo sen yli, niin mä en voinut enää sanoa, että noit mä en ota, koska mulle ei joka tapauksessa ne rahat ois riittänyt. Mulla oli mun taskuissa semmosia hätävarakolikoita. Ja se oli semmosessa muovipussissa. Ja mä annoin ne sille myyjälle. Joo, sit se myyjä alkaa laskea niitä kolikoita. Ja mä tajusin, että ei helvetti, siellä mun takana on ihan järkytön. Oikeesti siinä oli tullut ihan hirveästi ihmisiä jonottamaan. Ja älkää kysykö, että miksi mä annoin ne rahat sille myyjälle, enkä mä laskenut niitä itse, koska mä en vaan tiennyt, että mä ajattelin maksaa niillä. Mutta mä en tiennyt, että kannattaisi mun ottaa ne sit pussista pois, vai antaa ne sille pussissa sille myyjälle. Mutta sit se oli laskenut ne, ja siinä ei ollut vieläkään tarpeeksi rahaa. Sitten mä soitin mun äitille hädissä, että äiti mun rahat loppuu ja mä oon kassalla. Jos mä sanoin sille, että voitko äkkiä siirtää mulle mobiilepeis-rahaa. Sitten se alkoi kyselee vielä WhatsAppissa, tai kysymyksiä. Ja se ei ollut vieläkään siirtää niitä rahoja. Ja tossa oli mennyt oikeesti ihan super monta minuuttia. Oikeesti mä katsoin sitä vaan mun S-Pankin sovelluksesta, että tuleeko mulle sitä rahaa sinne. Ja oikeesti mä olin siinä kohtaa jo ihan semmonen tomaatin punainen, tai semmonen verenpunainen mun naamasta. Sitten mä olin vaan sille myyjälle ja niille tyypeille mun takan tälleen, että anteeksi, tässä menee vielä vähän aikaa. Oikeesti mua hävetti niin paljon. Sitten vihdoin mä näin, että ne rahat tuli mun tilille, ja mä maksoin vaan äkkinä siellä mun kortilla. Ja mä laitoin ne kaikki tavarat siellä mun kärriin. En laittanut mihinkään pussiin. Mä lähdin kävelemään aivan superkovaa pikakävelyä pois sieltä. Sitten kun mä olin kävellyt ihan sikakauan sinne talon toiseen päähän, ja mä jossain nurkassa sit laitoin ne pussiin ja mä aloin vaan oikeesti itkemään. Sitten mä lähdin vaan kävelemään yksin kotiin kantaen 3 semmoista täyttä ruokakassillista. Tai no ei ne ollut ihan täysiä, mutta kuitenkin aika täyttä ruokakassillista. Ja mä vaan itkin siellä. Ja mua hävetti niin paljon. Ja mä en saanut yölläkään unta, kun mua hävetti niin paljon. Mä en vieläkään ymmärrä, miten mä laskin ne ostokset niin surkeasti. Mutta mä en enää ikinä voi mennä siihen kauppaan, koska mua hävettää liikaa. Mä menen tänään vielä salille, ja mä alan taas käymään yhdellä mun vanhalla salilla, mikä on oikeesti best. Mä yritän nyt pyyhkiä toi nöyryttävän asian mun päästä pois, ja oikeesti, moikka! I heard we're talking about things that our exes did and we stayed, and I have some good ones, so buckle up. Some of y'all might look at me differently after this, so I need to give you a disclaimer that I was 15. Young and dumb. We're gonna start at my sweet 16. All night I noticed he was very close to one of my best friends, and I noticed her have that awkward face of okay, aren't you Malia's boyfriend? Why are you all up on me? And she kept removing herself, and then he kept going and checking on her. And then at the end of the night, we were all taking pictures, and of course I wanted a picture with him. My phone's dead by the end of the night, so I take his phone to look at the pictures that we just took. And there's a bunch of notifications on Snapchat from an account that just had the unicorn emoji. So what do you do in that moment? You check the messages. I opened the Snapchat messages, and the last thing he said was, "Love you, I'll text you after I get off work." Work is crazy because not only did this man not have a job and I had to pay for everything, but you're at my sweet 16. He was 2 years older than me, by the way, so he was 18. Should have had a job. It's I have to do my brows first, but then I end up messing them up later on in my makeup routine. So I hand him the phone back, I show him what I saw, and I just walk away. Later that night, once everybody went home, we fought about it. He tells me that he was trying to get at this girl because
Her father worked at a car dealership and he wanted a good deal on a car. And I stayed. Little old 16-year-old Malia. Oh, the dad's gonna give you a car for free. Perfect. What? Oh, and of course, after the party was over, me and my friend were talking shit about him and how he was flirting with her the entire night. And when I confronted him about that, he said, well, she didn't know anybody else there. I wanted her to feel comfortable. So you made her feel uncomfortable in the process. Let's just move on. There was a whole lot more stupidity. Now, we did go to different schools. So I could tell you about the time he told me he couldn't bring guests to winter formal. And then all of a sudden there ended up being pictures of him and another girl matching at winter formal on the other girl's Instagram. But that's too basic. But I stayed. Let's bring it back to the first 2 weeks of us talking. He basically told me that him and his ex bonded over cancer because he had fought cancer when he was younger. And that she would always have to be in his life because she was there for him through that time in his life. When he told me this, I was so stuck on like, you battled cancer, like tell me more, like I didn't know this about you. And I was kind of just writing off the ex part. I was like, well, that makes sense, sure, fine. That conversation led us to start talking about religion and how we are both Christians. And that after his battle with cancer, he made a promise to God that he would not have sex before marriage. At this point, I'm a 15-year-old virgin who's already dating someone older than me. I was very moldable. So like whatever he said went, and he said no sex till marriage. If anything, I just felt less pressured. So I was all for it. My mom told me you have sex, you get pregnant. And so I was kind of scared regardless. This is when it starts to feel like Risa Tisa part 2. Y'all are gonna wanna jump through the phone and slap me. When he moved schools, I kind of remember his friends changing up on me and them kind of like looking at me like, girl, run. But in my head, I was just like, they want me. But a year goes by, we've been together, and then it's like a year and a half. We've never had sex. We genuinely never even got close to it. The most we ever did was like make out. In that year and some change that we were together, this man had sexual relations with over 10 women. And I had no clue. That literally all came out once we broke up. But nobody wanted to tell me, they just wanted to look at me crazy. There definitely were signs that I was just ignoring. Like, I think I went over to his house to ask him to like the girls ask guys dance. And I had a poster and everything. And I was like, come outside. And he's like, I can't. You're here? What's going on? I was honestly so blinded by like an older boy. He was on the football team. He was on the track team. He liked me. I was a cheerleader. I was like living in this High School Musical fantasy and I did not care, I guess. I don't know. Him choosing to have sex with a bunch of people but me did mess me up for a very long time. But it also made me hold on to my V card very tight and I was gonna decide when I gave it up. I could easily do a part 2, but I think I've embarrassed myself on the internet enough for today. I was gonna say the crazy part to this story, but I think the whole story has been crazy. Like, I feel like if I tell you that he broke up with me in a text that ended in, don't call me because I don't want to hear you cry, you wouldn't be shocked. Believe it or not, me and his ex actually became friends after we broke up because I needed someone to trauma bond with. The first thing out of her mouth when we finally talked was, he told you he had cancer, huh? Up until that moment, I thought he had fought cancer. Young and dumb. Young and dumb. That's enough for today, folks. I'll see you guys next time. Get ready with me. Terwijl ik stiekem een kind had gekregen. Dit is dus niet mijn verhaal, maar van een volger. En die ga ik nu aan jullie vertellen. Ga alvast klaarzitten, want dit is ongelooflijk. Pak je popcorn, pak je drink erbij. We gaan gewoon beginnen. Ik had een superleuke jongen ontmoet. En ik zag het wel echt zitten gewoon met hem. Ik zag het echt zitten. Maar we kenden elkaar nog niet zo lang. Hij was wel echt 10 jaar ouder dan ik. En daarom accepteerde niemand het. Maar hij was echt gewoon al klaar voor huisje, boompje, beestje. Dus we moesten er maar mee doorgaan. Ik kwam gewoon tevreden houden. Dus ja, weet je, ik werd zwanger van zijn kind. Iedereen van zijn familie was blij, maar ik was gewoon bang om het aan mijn moeder te vertellen. Want ik wist dat ze het niet ging accepteren. Ik wou het gewoon houden. Ik moest gewoon een oplossing zien te vinden.
Ik dacht, hoe ga ik dit 9 maanden volhouden? Hoe kan ik dit 9 maanden verborgen houden? Zijn moeder hielp mij ook gewoon met een plan verzinnen. Ze zei, je moet 9 maanden lang echt gewoon baggy kleding gaan dragen. Want dan valt het gewoon niet op. Ik zag mijn moeder sowieso niet vaak. Ik ging expres elke keer naar mijn vriend toe. Ik kon mijn moeder gewoon niet meer aankijken. Dus ik ging maar naar mijn vriend elke keer. Ja, weet je wat moet ik doen dan? Ik begon met baggy kleding te dragen. En mijn moeder zag dat. Ze was echt gewoon van, waarom doe je dat? Je hebt zo'n mooi lichaam. Waarom ga je dan alleen maar zo baggy kleding dragen? En ik dacht echt van, ja mam, houd toch alsjeblieft eens even een keer op. Op een gegeven moment was mijn vriend gewoon even een avondje weg met zijn vrienden. Ik moest dan wel thuis gaan slapen. Ik ging naar de badkamer en ik was vergeten de deur op slot te doen. Ik was het vergeten. Mijn moeder dacht dat er niemand in zat. Ja, weet je. Ze trekt zo die deur open en ze ziet me daar staan met mijn buik. En je gaat niet raden wat haar reactie was en wat er daarna gebeurde. Volg voor part 2. Mä en taju, miten mä olin unohtanut kertoa teille tästä. Mä vielä kunnon tiisasin tätä silloin aikaisemmin storeissa. Mut siis mähän kävin tammikuussa sellaisen ihan megahullun kanssa dateilla pari kertaa. Nyt mun yksi kaveri just kysyi multa, että onko siitä kuulunut. Ja mä muistin silleen, oh my god, mulla on kokonaan tää story kertomat. Silloin kun mä olin siellä Berliinissä, niin mulla slaidas yksi äijä mun DM:iin. Totta kai pikku fiilipäissä, niin mä sitten vastasin. Siitä tuli tosi paljon semmosia viboja, mistä mä tykkään. Missä mä mainitsinkin tossa mun Red Flag-videossa just silleen tosi nopeat liikkeet. Se oli heti silleen, että okei, minusta tuu takas, mennään saman tien ulos. Ja katsoin, että se on ihan kivan näköinen ja kaikkea, niin mä olin silleen, että no why not. Se oli vielä tosi kiva silleen, että se kysyi multa, että okei, minkälaiset ruoasta tykkäät ja näin. Ja sit mä olin silleen, että no, että sä maksat, niin valitse sä. No sit se laittoi mulle viesti, että hei, että hän on varannut nyt 3 ravintolaa, että vahvistatko, että mihin noista mennään. Ja silleen kaikin puolin vaan tuli silleen hyvä fiilis mennä, että mistä mä tuun hakee sut, tai se kyydin, diiparaapa. Tämä niinku good vibes. No, meidän ekat treffit oli Farangissa. Ja mä en oo todellakaan niinku against tämmöstä niinku puhetta eksistä, koska siis fakta on se, että ne on tosi määritteleviä asioita meidän elämässä, jo pitkät suhteet, avioliitot, tääkin on ollut naimisissa aikaisemmin ja kaikkea muuta, niin silleen, että I'm all for it, mua ei todellakaan haittaa. Mä en usko siihen silleen, että ei saisi puhua eksistä, koska mullakin on ollut merkittäviä suhteita, mitkä on määritellyt ja mä oon kasvanut niiden aikana tosi paljon näin, niin en mä todellakaan päästä minä pahana asiana, että niistä puhutaan. Mut siis tää Jauho, sen ex-vaimosta, oh my god! Siis niinku oikeesti silleen, se meni mullakin jo vähän yli silleen, että okei, no, että olisiko meillä jotain muuta puhuttavaa. Eikä siis siinä mitään, olisin muutenkin vähän sellaisia outoja juttuja, just sellaiset jutut, mitä se sanoi, se rupesi hirveästi flexailemaan heti jollain rahalla ja tälle, jos mä olin vaan silleen, että okay. Se oli vielä hyvä, kun se jotain sanoi, että niillä oli mennyt jonkun, mä en muista, oliko se nyt joku korona vai sota vai minkä takia oli mennyt jotkut bisnekset vähän nurin, tai ei nurin, mutta sille, että oli mennyt jotkut diilit vähän niinku reisille. Ja sit se puhui niinku niistä tarkoista rahasummista, ei niinku tarkoista, mutta siis puhui kuitenkin rahasummista. Ja sit mun oli pakko vähän hampuihin, mulla oli, että no eikö toi tossa niinku gameissa vähän silleen piinas. Ei kun ne ei ollut edes suuria rahasummia, tai siis no okei, nyt mä kuulostan hirveältä, mutta siis silleen. Kaikki toi oli vielä silleen sivuutettavissa ja näin. Puhuttiin muutenkin tosi paljon duunijutuista ja niistä se oli silleen, että niin, että kun sä teet somea ja TikTokia diipadaapa, että me tarvittais kans meille joku ja näin. Mä sanoin, että no joo, että voin mä miettiä, en mä ehkä ensisijaisesti halua tehdä töitä ihmisten kanssa, ketä mä deittaan, mutta voidaan niinku keskustella asiasta. Ei siinä mitään, hän toi mut sitten kotiin ja myöhemmin illalla mä sain siis viestin häneltä, missä hän niinku basically tunnusti niinku oman rakkautensa mua kohtaan, siis meidän ekojen treppien jälkeen. Mä oon niinku mega love bummer, niin kuin mä sanoin mun edellisessä Get Ready With Me videos, mutta silleen niinku toi oli aika paljon. Se olisi halunnut nähdä mä uudestaan niinku heti seuraavana päivänä, mutta obviously mä en todellakaan niinku rynnännyt heti suoraan, mutta sitten muutaman kerran kysyttyä mä olin silleen, no että meillä oli kuitenkin ihan hauskaa ja mikä siinä, kiva dinneri. Me käytiin siis tosiaan parit deitit, kunnes oli sitten nämä meidän viimeiset treffit. Käytiin tuttuun tapaan syömässä ja silloin mun tuli semmoinen olo vähän, että okei, no että musta tuntuu, että tosiaan nämä saattaa jäädä meidän vikoiksi treffeiksi. Mä en kyllä niinku tykkää tästä tyypistä oikeastaan niinku ollenkaan, tai mä tykkään sit joka kerta vähemmän kuin siinä vaiheessa, kun me oltiin melkein done meidän illallisen kanssa, niin mun veli soitti mulle, oli silleen, että hei, että me ollaan täällä yhdessä baarissa, että mitä sä teet, että haluatko sä tulla tänne? Ja mä olin silleen, että why not? Ja no mä en kehannut tietenkään sanoa sitten, että joo, että hän ei saisi tulla myös, koska hän kuuli niinku tämän puhelun ja näin. Sitten mä kysyin täältä mun deittikumppanilta, että haluuks hän lähteä mukaan. Ja se oli, joo, totta kai mä haluan tavata sun veljen. Mä olin vaan, Sitten me mentiin sinne baariin ja siellä oli sattumoisin mun yhden tuttavan syntymäpäiväbileet samaan aikaan. Mä kävin siinä tietenkin heti moikkaamassa ja näin. Ja mä huomasin, että mun deitti, joka oli kaikkia mun muita kavereita ja mun veljeä ja kaikkea muuta tullut saman tien esittäytymään ja juttelee hirveästi, niin jäi sinne vähän taka-alalle silleen seuraa tilannetta. Ja sitten kun mä menin moikkaa mun tuttavaa, niin mä huomasin vaan, että se silleen jähmetty ja katsoi sitä äijää. Sitten se oli vaan se, että et kai sä oot ton
onkaan täällä. Mä olin vaan, että miten niin, ei kai. Silleen, että onko se tai sitten mä tajusin se, että oh my god, että ootteko te deitannut? Sitten se mun tuttava oli vaan silleen, että joo, ollaan. Ja niin kuin, että pysy kaukana. Ja mä olin tietenkin heti siinä tilanteessa ja sikan nolona, koska ne oli sen synttärit ja näin. Mä olin, että oh my god, hei, että me voidaan lähteä. Tai itse asiassa mä sanon tuolle äijälle, että se lähtee. Sitten se oli vaan silleen, että joo, ei todellakaan mitään, että tässä ollaan niinku aikuisia, mutta oikeasti Lotta on varovainen. Ja vähän silleen, okei, no, silleen perus vähän silleen kändin piikkiin, diipadaapa, silloin synttärit ja näin. Että mä olin nyt, että joo, okei, no, jos on nyt fine, että me ollaan täällä, mutta totta kai se tunnelma oli awkward ja näin mä muutenkin suunnittelin, että tästä voisi tippaa pikkuhiljaa. No ei siinä mitään, me sitten lähdettiin sieltä, mä pyysin häntä heittämään mut kotiin ja seuraavana päivänä tää mun tuttava soitti mulle. Ja siis, oh my god, the tea! Aloitti tämän puhelun just silleen, että hei, et todellakaan ei ollut mikään semmonen juttu, että sä et olisi voinut tietää mitenkään ja näin, mutta nyt kannattaa ottaa takapakkiin. Ilmeisesti ensinnäkin tää sen suuri startup, mistä hän on puhunut koko ajan, minne hän oli muakin palkkaamassa omasta mielestään, niin ei olisi hänen. Ja mun ystävä kertoi, että hän oli kuullut useampaan otteeseen, kun hänen niin kuin ilmeisesti just pomonsa tai hunat oli soittanut tälle miehelle just esimerkiksi joidenkin niin kuin ravintola-baari-iltojen jälkeen aivan raivona, että sä et voi käyttää firman rahoja sun omiin menoihin ja näin, että sä oot meille firmalle ihan sikana velkaa noista sun kaikista niin kuin sekoiluista ja diipadaapa. Sä oot meille kuule isot rahat velkaa. Tää äijä on myöskin yleisesti ihan täys dena. Että se oli tullut siis mun tuttavan luokse riehuu yöllä kännipäissään. Siis niinku rappukäytävää ilmeisesti päässyt ovikodin sisään ja näin. Ja naapurit oli saattanut poliisit. Se oli myös kännipäissään ajellut taksilla ympäriinsä ja pistänyt taksikuskin soittamaan omasta puhelimestaan tälle mun tuttavalle, koska hän ei tietenkään halunnut vastata tälle hullulle, juoppohullulle, ettei se tule mitään riehua sinne. Niin taksikuski vaan oli soittanut silleen, että hei, että tää sun mies on täällä mun autossa, että voisiko se päästä sisään. Siis Kaartoi tuli tossa vaiheessa ilmi, koska me oltiin just puhuttu sitä, tai siis hän oli puhunut, että jos hän tulisi moikkaamaan mua, kun me näkee mun ystäviä Pariisiin ja Milanoon, niin oh my god! Oli sanonut varsin pitsikästä, kun hän olisi vaihtanut vähän lomavaihteen päälle ja sitten se oli jossain vitsin Milanossa, kun oli ihan kauheeta. Ja semmonen kaheli miehet. Mä en tiedä, hän voisin lähteä viemään itseni deiteille, mä menen syömään kättiin kaakeittoa ja ottamaan ehkä sellaisen viiniä. Ciao! Wait. Actually, that's a really good idea, Kelly. What did I say? I talk a lot, so I've learned to just tune myself out. Musta tuntuu, että tää oli nyt tässä. Ei jotka on nähnyt mun storit tältä päivältä tietää, että mä oon saanut pikku kukkalähetyksen. Tai siis eikä edes oikeastaan mikään kauhean pieni. Koska siis noi on siis niinku megakukat. Nää on kukat. Ja siis mähän tietenkin oletin, että nää olisi tietenkin Georgilta. Ja siis tosiaan heräsin ton floristin soittoon. Hän oli tossa alhaalla niitä tuomassa. Ja tietenkin heti laitoin kuvan näistä kukista Georgille silleen, oh my god, kiitos niin paljon. Ja ennen kuin hän oli kerennyt edes vastaamaan mitään, niin mä avasin ton kortin. Tää kortti kastui, kun mä laitoin kukkia tonne veteen, mutta tässä lukee muru. Eli tää ei varmaan ole häneltä. Toi tilanne on tietenkin ihan älyttömän kiusallinen, mutta siis, no, minkäs teet. Mutta kiusallisempaa mun mielestä oli se, että mitä hän sanoi sen jälkeen. Hän oli jotenkin silleen, että joo, että haha, että mä rakastan sitä, miten sä saat niin kun miehiltä lahjoja ja kukkia. Ja tosi sarkastisesti. Niin kuin tosi pitkälle paistoi läpi, että häntä vähän tämä asia ketuttaa. Minkä mä ymmärtäisin, jos hän olisi itse tehnyt asian eteen jotain tai jotain muuta ja olisi tullut niin kuin niitä kukkia tai mitä ikinä, mutta kun ei ole tullut mitään. Ja mun mielestä niin kuin ihan älyttömän noloa. Hän ei ole itse tehnyt, okei, no joo, tietenkin iso effortti tulla tänne näin, mutta sen jälkeen niin kuin ei ole tapahtunut mitään muuta kuin silleen puheluita, mitä on unohdettu soittaa ja diipadaapa, mutta sit niin kuin koska totta kai mulla on muitakin asioita tässä. Ei, mutta silleen mä oon hyvännäköinen nainen. Mitä sä oletat? Niinku kelaat sä silleen, että joo, et kukaan muu ei mitenkään yritä lähestyä tai mitään muutakaan. Siis tottahan pitäisi nimenomaan tulla se semmonen asenne, että hei okei, paras mies voittakoot. Että toi on niinku niin tollasta niinku, mä en edes viitti sanoa, koska mut canceloidaan. Niinku ihme prinsessamaista käytöstä silleen niinku, että loukkaantuu, kun joku lähettää naiselle, kenestä sä oot kiinnostunut, niin kukkia. Silleen, tee se ite. Ei mun tarvii vastaanottaa kukkia, jos mä saan ne sulta. Tai siis ei tarvitse vastaanottaa muilta kukkia, jos mä saan ne sulta. Mutta jos just näkee, kun on ton tyylisiä miehiä, jotka on aina tavallaan ehkä vähän niinku saanut kaiken, mitä on halunnut, tai kaikki, ketkä on halunnut ja tälleen ilman mitään sen suurempaa taistelua, niin menee niin tunteisiin, kun tavallaan se ei meekään niin. Se, keneltä noin kukat sit niinku oikeasti on, niin varmaan kiinnostaa teitä, mutta mun on pakko vähän ehkä tiisaa vielä tässä näin, ja mä kerron sen ehkä joskus myöhemmin. Mut joo, tästä voidaan taas todeta, että jos sä et tee, niin joku muu tekee. On myös vaan semmonen asenne, että mä rupean niinku aikuista miestä kouluttamaan. On eri asia pyytää ja kertoa omista preferensseistä ja toiveista ja kaikesta muusta, mutta mä oon kyllä hyvin selkeästi saattanut asiat ilmoille, että millaiseen niinku meininkiin mä oon tottunut diipadaapa. Jos ei se niinku toimi, niin sit se ei toimi. Tästä tuli kunnon räntti tästä mun videosta. Miehet on kyllä niin ihme-eläimiä, koska siis mun DM:t on paukkunut koko päivän sen takia, kun mä postasin IG-storiin tosta kuvan. Siellä oli moni
jo, mä luulin, haudattu tyyppi, joka on silleen, milloin sä tuut takas Pariisiin, diipadaapa, heti kun näkee, että okei, että jotain tapahtuu. Totakin mä arvostan niin paljon enemmän kuin semmoista aikuisen miehen kiukuttelua silleen, että ok, niin kuin paras mies voittakoon, niin kuin sanoin. Mä oon nyt hetken puhunut tässä jo storeissa sun muualla ton liven järjestämisestä, niin onko kiinnostusta nyt? Ja tältä viikolta se meni vähän ehkä vihkoon se koko homma, mulla on ollut niin kova kiire. Ja sit mä rupesin kans miettiä sitä, nyt tuli taas tosi paljon paskepunaa. Mä rupesin kans miettiä sitä, että hetkonen, että mulla seuraajia on tullut aika paljon lisää. Tehdäänkin niin, että jos mä saan 10 000 seuraajaa täyteen, niin mä pidän liven ja sit siihen tulee arvonta. Mun on niin raivostuttavaa kuoda tällä hetkellä, koska mä siis rikon ton mun ringlight ja toi niinku hajoaa käsi. Mä oon vaan tehdä tommoista niinku väliaikaisfiksossa siihen, koska mä en oo kerännyt ostaa uutta ja tää räjähtää. Mut niin heti kun mä saan 10 000 seuraajaa täyteen, niin mä pidän liven, mihin tulee arvonta. Mä ajattelin vähän partner up muutaman mun lempifirman kanssa ja miettiä teille jonkun hauskan pikkupalkinnon. Mut joo, mä oon nyt laittanut Georgin vankilaan. Ja netka ei tiedä mikä vankila on, niin se on siis WhatsAppissa toi arkisto. Eli siis kun arkistoi jonkun keskustelun, niin sä laitat sen ihmisen vankilaan. Tää on mun hyvän ystävän Sofian lanseeraama termi ja siis kaikki kreditit hänelle, mutta siis mä rakastan tätä käytöstä tosi aktiivisesti. Ja vankilasääntöihin kuuluu, että vankilassa olevia voi välillä käydä kurkkaavassa, mutta heidän avunhuutoihin ei reagoida samalla nopeudella kuin vapaalla jalalla olevia. Poissa silmistä, poissa mielestä. Mitä te ootte mieltä? Pitäisikö mä antaa Georgelle vielä mahdollisuus, vaikka oikeasti nyt on alkanut olla niin paljon kaikkia red flaggeja. Joku mua siinä selvästi tosi paljon kiehtoa, koska siis tossa on ollut niin paljon semmosia juttuja, että mä olisin monelle muulle ollut jo silleen, bye, auttakaa mua. Siinä oli mun Get Ready With Me. Hiustutoriaali on tulossa ennen kuin joku kysyy. Ja niin kuin mä sanoin, niin 10 000 seuraajaa niin tulee live ja arvonta. Ciao! Get Ready With Me, kun mä kerron toisen mun elämän nöyryyttävimmistä tapahtumista. Edellinen vastaava ei kuulemma ollut tarpeeksi nolo, niin pistetään paremmaksi. Mun keskimmäisen lapsen synnytyksessä mulle tuli 3 tikkiä mun rakkauden Bermudan kolmioon. Ja sitä haavaa on toisinaan hyvä vähän tuulettaa, jolloin mä nukuin sellaisen pyyhkeen päällä ilman housuja. Eräänä yönä tää lapsi sit kaipasi vähän normaalia enemmän rauhoittelua ja kaikki keinot oli otettava käyttöön, ettei vuotta vanhempi isoveli heräisi siihen huutoon. Joten mä säntäsin siinä sitten kiireessä aivan pillusiltani semmoselle jumppapallolle hänen kanssaan pomppimaan. Ja siinä pallolla pomppiessa mulla sitten tapahtui jokaisen just synnyttäneen pahin painajainen tupla-aivastus. Joten mä kusin housuun. Tai siis, mullahan ei ollut niitä housuja. Eli mä kusin päälleni. Joten siinä mä istuin omassa virtsassani, pillusiltani pomppimassa jumppapallon päällä keskellä yötä lapsisylissä. Ja mietin, että onkohan vaikka niinku Beyoncé joutunut vastasynnyttäneenä käymään läpi jotain mitään tämän kaltaista. Mutta koska panokset oli kovat ja lapsi oli pidettävä hiljaisena, niin mun oli jatkettava pomppimista. Ja kun se kastunut nahka jokaisella pompulla hankaa tiukemmin siihen muovipallon pintaan, niin ne mun tikit repes. Mä otin sitten asian tiimoilta yhteyttä sairaanhoidon ammattilaisiin, josko voitais mut vielä parsia kasaan, mutta se on kuulemma enemmän vaan semmonen esteettinen haitta, eikä sille enää tossa kohtaa voi mitään tehdä. Edellisestä synnytyksestä viisaana mä tiesin, että toi laitos on uskomaton paikka ja mun toosa tulee vielä nousee kuin Feeniks-lintu tuhkastaan, kunhan mä vaan odotan sinne jälkitarkastukseen asti. Välihuomio. Mä haluaisin nähdä sen päivän, kun miesten esinahosta repeisi tikit ja se kuitattaisi esteettisenä haittana ja jätettäisi uudestaan parsimatta kasaan. No niin, se jälkitarkastus sitten koitti ja tohtori tuli mua sieltä käytävältä hakemaan ja kysyi sit siinä samalla, että sopiiko mulle, jos kandi tulee seuraamaan tätä tarkastusta. Mä oon ehdottomasti sitä mieltä, että pitäähän opiskelijoiden käytännön töissä päästä oppimaan ja vastasin, että totta kai. Ja kun mä astun sinne huoneeseen, niin mulle selviää, että se lääkäri olikin sanonut mulle kandit monikossa. Ja se huone oli kuin Lucia kulkue, kun siellä oli jengit valkoisissa kaavuissaan, odottamassa, että mä laitan itteni siihen laverille levyksi. No, minä siihen kiipeen pedille ja levitän kaikki sukuni salat nähtäväksi ja tohtori sanoi, että tuo vaan hei lantiota vielä tänne reunempaan ja polvet ihan rennoksi.
Mä siinä kertomaan tohtorille välilihani kohtaloa ja pyydän, että hän voi katsoa, mitä asialle on vielä tehtävissä. Tohtori ottaa sitten esiin semmoisen vähän niin kuin minimaalisen karttakepin ja osoittaa opetuslapsilleen katsomisen kohteen. He siinä jonottaa kuin Mona Lisaa katsomaan ja tohtori oikein korottaa vähän ääntänsä ja sanoo, kuten näette, potilaalla on tässä tällainen röllykkä. Röllykkä. Minä makaan siinä. Jälleen kerran pillusiltani halogeenilamppujen loisteessa ja jengiä on kuin ulkoilma elokuvateatterissa. Ja tohtori sanoo minun taivaan porttejani röllykäksi. Mä yritin siinä sitten näytellä mun oman menehtymiseni, mutta se ei valitettavasti tuottanut tulosta, joten mun oli vaan noustava ylös ja vedettävä housut jalkaan ja toivottava, että en koskaan enää kohtaa ketään niistä ihmisistä. Mä sitten keräsin röllykkäni ja lähdin kotiin ja niin kuin mä sanoin, Feeniks-lintu todella nousi tuhkastaan ja ajan saatossa röllykkä valitettavasti poistui keskuudestamme. Pieni hiljainen hetki röllykän muistolle. Rip röllykkä.